Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä. Varoitus. Videon aiheet saattavat haastaa vallitsevaa maailmankuvaasi. Jos koet epämiellyttäväksi vallitsevaa maailmankuvasi muutoksen, suosittelen ottamaan muutaman hengeksön syvään happea ja jatkamaan katsomista. Tai vaihtoehtoisesti voit laittaa TV1 uutiset päälle ja jatkaa voileipäkeksien syömistä. Videon aiheet ovat yli 15 vuotta tätä kenttää tutkineen ihmisen tutkimusten tulosta sekä tarkkaan valittuja, klassisia sekä tuntemattomampia keissejä. Videolla pyritään aina totuuteen, mutta oma tutkimustyö sekä omien aivojen käyttäminen on suotavaa. Kannattaa muistaa, että kautta koko historian näitä asioita on peitelty, aina kirjaroviosta nykyään Facebook- ja mediasensuuriin. Sinulla on nyt harvinaislaatuinen tilaisuus saada asioista tarkempi sekä laajempi kuva Leveli-kanavalla. Tarkempi kuva kuin valtamediassa, jota ohjaa agenda sekä raha. Videoilla tuodaan esille vaikeitakin asioita, jokainen muodostakaan lopulta oman mielipiteensä. Asioiden monesta näkökulmasta katsominen sekä keskustelu on suotavaa. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Tervetuloa uuden Mitä UFO-jakson pariin. Nyt on kuudes jakso menossa. Ja Zorkki kävi tuolla Intiassa ja toi mulle tämmösen Buddhan sieltä. Kiitokset vaan Zorkille. Se on käynyt taas lentele siellä jossain. Mä tiedän tarkkaan missä päin Intia on, mutta kuitenkin. Tänään mielenkiintoinen lähetys. Meillä on paljon settiä. Mä aina tonne vihkoon kirjoittelen muuten ylös, mitä missä pitää tehdä. Niin edespäin on piirtänyt. Joo, meillä on tänään avaruuskeisseissä, meillä on tämmösen IRL, eli IRLin haastattelu. Elikkä tää on oletettavasti semmonen tyyppi, mikä tippui sinne Roswellin aikoinaan, sinne tippui parikin alusta. Niin sieltä sit saatiin muutama olevainen hengissä ja hän on yksi heistä. Ja tai ainakin tämä yksi saatiin hengissä, se tiedetään. Mä en tiedä, oliko niitä jopa enemmän hengissä. Mutta tämä tiedetään ja siitä on haastattelu, niin voitte sitten... Mä luen sitä teille sitten vähän läpi tässä. Eli se on avaruuskeississä. Sitten meillä käydään vähän peltokuviossa tarkemmin erilaista analyysiä, että onko ne ihmisten tekemiä vai onko ne alineiden tekemiä vai onko mahdollisesti tekeekö molemmat niitä. Ja sitten meillä on tänään taas lisää suomalaisia kontaktitapauksia sekä suomalaisia UFO-keissejä. Eli vähän kaikkea mielenkiintoista on tiedossa, joten kannattaa katsoa taas koko jakso. 4 osioa taas tässä. Paljon mielenkiintoista infoa tulossa ja todella hieno lähetys. Kiitos, että seuraatte tätä. Muistakaa aina tykätä, jos tykkäätte. Ja video saa jakaa eteenpäin tälleen. Kiitos, meillä on tänään mukava UFO-kommuni täällä katselemassa taas videoita. Ja jokainen saa edelleenkin muodostaa näistä oma mielipiteen. Mä oon vaan tiedon tuo ja mä tuon tätä tietoa silleen, mitä mä löydän tuolta. Ja mä koitan olla siinä miten neutraali. Ja tuoda näkökulmia ehkä vähän semmoista myös, että hei, mitä jos tää on totta. Mutta jokainen saa muodostaa myös oman mielipiteen, taas se pointti tässä. Ja kommenteissa taas kuuma keskustelu chatissa sekä kommenteissa. Ja edelleenkin vinkkejä, ehdotuksia, näitä kaikkia saa heittää. Tätä oli suositeltu just tätä Airil Humanoidin haastattelua. Tää liittyy Blue Bookiin myös. Tai itse asiassa siinä oli toinen. Näitä on kaksikin tämmöistä alien interviiviä. Toinen on semmoinen video, missä näkyy se olento. Mutta siinä ei niinku haastatella sitä käsittääkseni. Mä en tiedä, liittyykö se samaan keissiin vai onko se ihan eri keissi. Itse asiassa on eri keissi, koska siinä se olento on ruskea. Tässä puhutaan harmaasta olennosta. Et näitä on enemmänkin kaikenlaisia näitä NS-alien-interviivejä. Sitten netissä pyörii muutamia feikkivideoita, missä on myös nimi otsikko Alien Interview, missä on semmoinen CGI-hahmo. Se itse asiassa löytyy jostain kauppapaikalta se hahmo, niin voi sitten jo tietää, että se on feikki. Mutta hyvin tehtyjä kyllä, ellei sitten ole joku käänteisläppä, että se on ollut oikea juttu ja sitten se on tehty myöhemmin siitä aina sama, en tiedä. Mutta joka tapauksessa, hei, hieno jakso tulee.
Let's start this shit. Viljapeltokuviot, onko nämä sitten ihmisen tai ihmisten vai avaruusolentojen tekosia? Eli ihan aluksi, että mitä on viljapeltokuviot? No, viljapeltokuviot on erilaisia geometrisia muodostelmia. Niitä voidaan kutsua peltokuvioiksi, viljaympyröiksi, niin edespäin, mutta peltokuvio on ehkä paras, koska se ei niin kuin rajaa niitä ympyröihin tai pelkästään viljapeltoihin, koska niitä voi ilmestyä vähän sinne tänne. Ne on useasti geometrisia kuvioita, joita on syntynyt sinne pellolle, kun se vilja tai muu kasvusto on painunut maahan. Suuri osa havainnoista tehdään Englannissa, mutta niitä havaitaan ympäri maapalloa. Joskus niitä tulee myös muun muassa lumeen. Tiettävästi ensimmäinen raportoitu tiedossa oleva kuvio ilmestyy peltoa Englannissa vuonna 1678, eli siitä on aika kauan aikaa. Siihen aikaan niiden kuvioiden epäilti olevan jonkun pirun tai pirojen tekosia. Ja sitten taas Englannissa ja Skandinaviassa on kerrottu muun muassa keijujen ja muiden olentojaan sitten tanssivan pelloilla, jotka sitten aiheuttaisi nämä erilaiset kuviot. Ja Suomessa on taas kerrottu, että Kalevan pojat ja jättiläiset on aiheuttanut näitä, ne on iskenyt peltoa kumoon. Nykyään se teoria on se, että näitä kuvioita tekee ihmiset, avaruusolennot, sekä muun muassa luonnontuulet sekä muut tuntemattomat ilmiöt ja voimat. Ja tutkimusten mukaan noin 8% kuvioista on selitettävissä ihmisten tekosilla, mutta noin 20% menee sellaiseen kategoriaan, että ihmiset ei ainakaan normaalien keinoin voisi niitä tehdä millään muutamalla lankulla ja naruilla. Näistä mielenkiintoisimmista kuvioista löytyy muun muassa säteilyä sekä magneettisia kenttiä, mitä sitten ei ole niin kuin toisella puolella peltoa. Esimerkiksi voidaan mennä mittaan, että okei, tässä on nyt selvästi 10 kertaa enemmän säteilyä kuin täällä pellon alkupäässä esimerkiksi. Siellä voidaan havaita semmoisia muutoksia. Siellä on myös nähty, että muun muassa kamerat saattaa sammua niillä alueilla ja niin edespäin. Siellä on tunnettu, että saattaa nostaa ihokarvat pystyyn ja muuta. Että siellä on tunnettu jonkinlaista energiaa näillä, missä on näitä niin kuin mielenkiintoisempia kuvioita tehty. Kuka sitten tekee näitä kuvioita? No, mahdollisesti monta eri tahoa. Eli on todistetusti ihmisten tekemiä kuvioita, mutta sitten on myös tapauksia, jotka on todistettu, että ei ole ihmisten tekemiä. Esimerkiksi siellä on nähty yöaikaa lentäviä valopalloja, mitkä on muodostanut niitä kuvioita. Itse asiassa tässä on yksi video semmoisesta keisistä. Tämä ei ole todellakaan, tämä on ehkä ainut, mikä on kuvattu mun tietääkseni. Olen nähnyt myös muita videoita, missä lentelee valopalloja. Tämä on ainut, missä näkyy myös sen kuvion muodostuminen. Mutta nämä valopallot on todella usein nähtyjä näillä viljapelloilla. Ja näitä tapauksia, jotka ei ole todistettavasti ihmisten tekemiä, niin niistä mielenkiintoisempi on semmoiset, että jos on selvästi on, kuvio on niin kuin muodostunut tai nähty muodostuvan 10-20 sekunnin aikana. Muun muassa tuolla yhdellä videolla, sitten on esimerkiksi joku on just ollut siellä pellolla töissä, ajanut traktorilla kääntynyt katsomaan, niin siellä on ilmestynyt kuvia, missä sitä ei ole aikaisemmin ollut. Mitkä sitten viittaa ihmisten tekemiin kuvioihin? No, niissä on tiettyjä ominaisia piirteitä. Ensinnäkin, jos tehdään isoja kuvioita, niiden tekeminen vie todella paljon aikaa. Jopa ammattiporukalla, vaikka on erilaisia työvälineitä, on niitä lankkuja ja naruja ja muita, mitä voidaan käyttää siihen, mutta se vie kauan aikaa. Ja silloin, kun niitä tehdään kauan aikaa, niin sitten jää aika helposti kiinni. Sen tiedät, että okei, nyt on ihmiset tehnyt. Tässä on esimerkki tästä Fireboxin logosta, mikä tehtiin peltoon. Sitä suunniteltiin ekaksi 2 viikkoa ja sitä tehtiin yhteensä noin 24 tuntia. Eli sitä tehtiin useamman päivän aikana ja ihmisen tekoiset yleensä huomaa epätasaisesti tampatuista jäljistä sekä siitä, että alueella on katkenut useita korsia, koska jos sä menet sen lankun kanssa vedät sinne, niin ne yleensä katkeaa ja ne on silleen niin kuin rumasti jännässä runnottu maahan. Ja sitten todistetusti nämä ihmisten tekemät tilaustyöt on ollut yleensä kohtuullisen pieni, jos verrataan tämmöisiin tuntemattomampiin ja isompiin kuvioihin, mitkä on ilmestynyt jotkut niin kuin yön muutamien tunteen aikana, niin niissä ne on niin kuin paljon reilusti isompia kuin mitä nämä todistetusti ihmisten tekemät. Eli on kuvioita, mitkä ihmiset on tehnyt ja maksua vastaan, ja ne on ihan nynnyjä verrattavissa niin kuin muihin kuvioihin. Sä voit laittaa johonkin Fireboxin logon tekoon jonkun miljoonan, ja sitä suunnitellaan 2 viikkoa, tehdään 24 tuntia, ja se on silti ihan niin kuin nössä verrattuna näihin oikeasti hienoihin isompiin kuvioihin, mitä ei ole todistettu ihmisten tekeviksi. Minkälaisia todisteita meillä sitten on niin kuvioissa, jotka viittaa siihen, että ihmiset ei ole tehnyt niitä?
No yksi on se, että isot viilepeltokuviot ilmestyy lyhyessä ajassa. Kuten tiedetään, Firefox-logo tehtiin 24 tuntia, se oli kohtuullisen pieni. Mutta silti isompia on ilmestynyt ihan muutaman yötunnin aikana, niin se on yksi viite siitä, että ihmiset ei ole tehnyt sitä. Ellei sitten joku armeija käy vetämässä jonnekin jostain syystä pelloille niin kuin todella ison miehityksen kanssa ja niin kuin miljoonien budjetilla. En tiedä, sekin on mahdollista toisaalta. Mutta sitten toinen merkki on se, että koret on taipunut kaarelle ja jäykistyneet tähän muotoon. Eli tämä vaatisi jonkinlaista kasvin kuumentamista, jonkinlaista jännää niin kuin tekniikkaa, koska yleensä sä vedät niin kuin laudalla, painat niitä runot alaspäin, niin ne katkee. Ne ei taivu silleen nätisti. Ja yleensä ne koret on kuivia, niin ne ei aina muutenkaan silleen kunnolla taivu. Tähän liittyy myös, että niillä on niin kuin taipuneita, venyneitä ja sisällepäin reveneitä solmukohtia. Eli kun niissä on sellainen solmukohta, niin se jotenkin jännästi on mennyt silleen, mitä ei yleensä havaita niin kuin ihmisten tekemillä viilepeltokuvioilla. Ja niitä on tutkittu laboratoriovälineillä. On huomattu, että se muutos on tapahtunut solutasolla, kun se on taipunut jotenkin. Että ihan kuin se olisi niin kuin tavallaan sulannut se materiaali siinä. Ja tämä solutason muutos vaatisi jonkinlaisen energiakentän, jonkinlaisen säteilyn, mikroaaltosäteilyttämisen, jonkinlaisen systeemin, että se onnistuisi, että se taipuisi sillä luontaisesti. Ja se myös selittäisi sen, että miksi nämä ilmestyivät niin nopeasti. Koska jos pistää sellainen tietty kenttä, harmoninen kenttä, mikä muodostaa sen, niin sehän voi tulla sillä ihan muutamissa sekunneissa silloin. Sitten neljäs kohta on maapinnan yläpuolella taittuneet korret. Eli sillä, että ne on niin kuin tälleen sillä nätisti sieltä ylhäältä vaan niin kuin taittunut siihen muodostelmaan. Koska sitä on vaikea niin kuin nähdä, että miten tappaamalla saisi semmoista jälkiä aikaan. Et sun pitäisi mennä niin kuin silittelemään sinne jotenkin niitä ja pikkuhiljaa laittaa. Se olisi vähän vaikea toteuttaa, tehdä geometrisesti muodostelmaa sillä tavalla. Kyllä sinne vedetään jolle lankulle, jos ihmiset lähtee niin kuin vetää niitä tai tallotaan niin kuin jalkojen kanssa. Niin on vaikea nähdä, että miten pystyisi tuommoista toteuttaa sitten ihmisen niin kuin normaalilla teknologialla. Et se viittaa siihen, että sitä ei ole tehty, koska yleensä tehdään sillä tavalla, mikä on helpoin tapa. Eli on ne lankut ja vedetään sitten narunkaa, pyöritetään, että saadaan sinne pyöreä muoto, sitten vedetään sitä lankkuu sillä ympäri, niin kuin painetaan sitä alaspäin näin. Eli toi oli neljäs kohta. Sitten viides kohta on sähkömagneettiset sekä elektroniset kentät. Näissä useissa kuviossa on havaittu tutkijoiden toimesta energiakenttiä sekä muun muassa säteilyä. Muun muassa suomalainen viilepeltokuvioiden tutkija veli Martin Keitel on muun muassa on myös tutkinut näitä. Ja niissä on mitattu suuria poikkeamia kuvion sisältä. Voidaan mitata, että okei, täällä sisällä on selvästi isompi säteilykenttä kuin täällä muualla puolella peltoa. Ja näiden energiakenttiä on myös havaittu sit vaikuttavaa muun muassa videokameroihin ja puhelimeen, että ne on niin kuin sammullut käytännössä. Ja vaikka sulla on täysi akku kamerassa, menet kuvaa sinne yhtäkkiä 5 sekuntia, niin se vaan sammuu se. Eli siellä on jonkinlainen niin kuin kenttä, elektromagneettinen kenttä, mikä voidaan mitata laitteistoilla ja mikä vaikuttaa myös elektronisiin laitteistoihin. Sitten näiden kuvioiden kuudes kohta on se, että näiden kuvioiden läheisyydessä näillä alueilla kuullaan myös outoja ääniä. Et sieltä on muun muassa nauhoitettu sit semmoista outoa sirisevää ääntä, että ehkä se liittyy tähän elektroniseen kenttään. Ja seitsemäs kohta on se, että todella useasti näiden lähellä on nähty semmoisia pieniä ja isompia lentäviä valopalloja, jotka on sitten lentänyt joko sen kuvion yläpuolella tai siinä läheisyydessä. Ja näitä valopalloja on saatu kuvattua, kuten näitte sillä aikaisemmalla videolla. Koltaan nämä valopallot on yleensä kohtalaisen pieniä, mutta kuitenkin havaittavissa olevia. Ja itse asiassa mulla on yksi tämmöinen kokemus. Voin joskus kertoa enemmän näitä omia kokemuksia, mutta yhdessä kokemuksessa mä oon niin kuin herään mun sängystä ja sitten mun yläpuolella on semmoinen valopallo, mikä on semmoinen ehkä, sanotaan nyt mandariinin jalkapallo, jotain välimaastoa, tai ehkä iso mandariinin kokoinen, tai iso niin kuin appelsiinin kokoinen, mikä vaan lentää niin kuin hitaasti siinä mun katorajassa. Semmoinen niin kuin selvä valopallo, mikä hohtaa siihen ympäristöön. Ja silloin mulla oli aika semmoinen niin kuin rento, hyvä olo siitä jotenkin, että tässä on jotain niin kuin semmoista pyhää, mukavaa energiaa. Jotenkin tuli vaan semmoinen tosi semmoinen valaistunut, kiva fiilis jotenkin. Ja se vaan sitten vaan niin kuin liikkui sit nopeasti tai hitaasti niin kuin pois. Mutta ei ollut kauan niin näkyvissä, sitten se vaan hävisi jotenkin. Mä en muista, menikö se katon läpi vai miten se sitten hävisi siitä. Mä en muista tarkkaan sitä, mutta se kesti muutamia sekunteja. Mä uskon, että on sitä samaa energiaa sitten. Ehkä ne on niin kuin eri tason olevaiset pystyy sitten ilmentyä erilaisissa muodoissa. Ja koska pyöreä muotohan on hyvin sellainen pyhä ja symmetrinen ja, niin kuin, pyhä ja symmetrinen ja sellainen niin kuin universumin muoto.
meillä on kaikki solut, maapallot, tai maapallo, solut, planeetat ja kaikki on niin kuin pyörät. No okei, jotkut ajatellaan, että maapallo on litteäkin, mutta yleensä kaikki muodot on pyöreitä. Se on mielenkiintoista. Eli on noita lentäviä valopolloja. Sitten kahdeksas kohta on se, että myös armeija on hyvin kiinnostunut näistä kuvioista. Että siellä on, monesti on nähty ja kuvattu näitä mustia helikoptereita, mitkä lentää sitten näiden kuvion läheisyydessä. Välillä on nähty samaan aikaan niitä valopalloja kuin niitä helikoptereita, ja ne helikopterit on selvästi seurannut niitä. Eli armeija on kiinnostunut myös näistä. Armeija tietää kyllä, mitä siellä tapahtuu. Että armeija ei olisi paikalla, jos siellä olisi jotain, ellei olisi jotain mielenkiintoisempaa juttua, mitä ne haluaa, esimerkiksi teknologiaa, mitä ne voisi ottaa oman käyttöön. Se on myös yksi syy, minkä takia näitä salaillaan. Minkä takia on sitten tehty myös näitä, joo, me tehtiin nämä vilpeltokuvia. Muun muassa yksi dokkari, missä oli muutama hillbilly, oli sitten myöntänyt, että he on tehnyt niitä vilpeltokuvioita, jo tässä on meidän lankut ja kaikki. Sitten kun ne teki kuvia, niin siinä ei ollut mitään siinä kuviossa. Se on silleen, jos sä menisit niinku pyörimään johonkin hiekkaan ja sanoit, että jos mä teen geometrisen kuvion, että ne ei osannut tehdä edes mitään niinku geometrisesti järkevää kuviota. Ne oli selvästi niinku vain jotain maksettuja agentteja, mitkä koitti peittää. Et he on tehnyt kaikki maailman vilpeltokuviot, just joo. Mikä on sitten näiden kuvioiden tarkoitus? Ja niissä tuntuu, että niissä on jonkinlaisia viestejä myös niin kuin ihmisillä. Eli niiden kautta viestitään ehkä näiden tekijät viestii keskenään, kun ne helposti nähdään myös ylhäältä. Tai sitten ne on myös viestejä meille. Ja niissä voi olla esimerkiksi matemaattisia kaavoja sekä ilmoitettu tiettyjä päivämääriä. Että välillä siellä on niin kuin ne pallot niin kuin symbolisoivat, että siellä on aurinko, sitten on maapallo, on kuu ja niin edespäin. Ja ne on niin kuin tietysti kohtiin, niin me voidaan katsoa, että heitä kuva tiettyä päivämäärää. Eli on tiettyjä päivämääriä, muun muassa vilpeltokuvioissa on ollut 21.12.2012, kun oli silloin se tietty majakalenterin loppumisen ajankohta. Niin se on myös ilmoitettu, niissä saattaa olla koodattuja viestejä ihmisälyn selvittämiseksi. Ehkä niillä tasapainotaan maan energioita. Ehkä ne on viestejä niin kuin toisten ulkopuolisten älyjen kesken. Tai ehkä osaa kuviosta on niin pilailutarkoituksessa, ehkä alien, että vaan trollaa meitä, emme voida tietää. Tähän mä haluan antaa vielä vähän lisää ajateltavaa näistä kuvioista, nimittäin tässä on yksi mielenkiintoinen peltokuvio, joka näyttää siltä, että meidän avaruusvelet viestisi meille oikeasti, lähettäisi meille viestejä, että onko tämä niin viesti Orionilta. Mutta tässä on selvästi binäärikoodi, ja tämä on itse asiassa selvitetty tässä kiekos näkyy tämmöisiä juttuja, niin se on ykköstä ja nollaa, ja se on muutettu ASCII-muotoon, ja sieltä on löydetty viesti. Iso-Britannian pellolle Hampshireen ilmestyi vuonna 2002 tämmöinen mielenkiintoinen peltokuvio. Ja siinä näkyy selvät avaruustyypin kasvot. Ja sen lisäksi näkyy myös kolme tähteä, jotka viittaa Orionin tähtijärjestelmään tai kuvaa Orionin vyötä. Kuvio on ehkä peltokuviohistoriaa mielenkiintoisimpia kuvioita ja kauneimpia. Ja ehkä jopa monimutkaisimpia, no en tiedä monimutkaisimpia, niitä on ehkä monimutkaisempiakin, mutta tämä on tietyllä tavalla niin kuin aika hieno teos. Heti kun tämä peltokuvio tuli julkisuuteen, niin peltokuviotutkijat innostuivat tästä todella paljon ja lähti tutkimaan tätä asiaa. Tätä kuviota tutkimassa oli myös suomalainen tutkija veli Martin Keitel. Ja kun tätä asiaa tutkittiin, niin selvisi, että tämä peltokuviossa oleva kiekko sisältää viestin ihmiskunnalle. Kun tämä viesti on käännetty binäärikoodista, niin se viesti kuuluu englanniksi näin. Beware of the bearers of false gifts and their broken promises. Much pain, but still time. Believe there is good out there. The opposed deception. Conduit closing. Eli suomeksi käännettynä vapaasti tässä lukee aika tarkkaan näin, että ole varollasi vääristä lahjoista ja heidän rikotuista lupauksistaan. Paljon kipua, mutta silti aikaa. Usko, että on olemassa hyvää. Me vastustamme huijausta. Loppu. Nyt me eletään vuotta 2021, ja tämä on aika kuvaava viesti, että tässä sanotaan, että on varoillasi vääristä lahjoista ja heidän rikotuista lupauksistaan. Usko, että olemassa hyvää, me vastustetaan huijausta. Niin tämä kuulostaa aika lailla siitä, että tästä puhutaan meidän niin kuin poliittisesta järjestelmästä, ja kuvaa aika lailla meidän maapallon tilaa. Että meillä annetaan paljon lupauksia, mitä sitten poliitikot rikkoo. Että ne on hyviä puhumaan ja tuomaan itseä ilmisille, että joo, asiat menee. Ja sitten me aina luotetaan uudestaan, aina ne pettää meidän lupaukset. Ja on olemassa menossa tämmöinen iso huijaus selvästi. Ja he vastustavat tätä huijausta, ja se oli tämä viesti. Ja he sanoivat, että uskon myös sitten, että on olemassa hyvää. Et just vähän aikaa sitten me siirreltiin tämmöinen iso niin kuin elpymispaketti tai blörrenä paketti, mikä ei todellakaan ollut sitä, vaan se oli vaan tämmöinen varainsiirto rikkaille.
Eli sieltä vedettiin oman taskuun vähän muiden maiden kautta sitä massia. Et ne on siellä omat piirit, mitkä syöttää toisiaan, sitten syöttää niitä sitä massia meidän kustannuksella. Tällaista tämä on, mutta asiat menee eteenpäin. Asiat menee eteenpäin. Ja näitä viestin sisältäviä peltokuvioita on muitakin. Muun muassa Puerto Rico on ilmestynyt tänne mielenkiintoinen viesti, missä oli selvä viesti meidän lähettämään viestiin. Oletteko tienneet, että me ollaan lähetetty avaruuteen? Muun muassa satelliitissa on ollut semmoinen metallinen kiekko, ja sitten missä on ollut viesti, missä kerrotaan, missä, kuinka monessa planeetta me ollaan auringosta ja millainen on ihmisrotu. Ja meillä on DNA, kaksiheliksinen DNA ja tämmöistä annettu niin kuin tietoa meistä. Niin Viljapelolle ilmestyi myös sitten tähän vastaava viesti, mutta käsitellään sitä ehkä sitten tulevilla videoilla. Mennään sitten pitemmittä puhetta tähän Airilin tapaukseen, eli avaruusolennon haastatteluun. Eli tämä liittyy siihen, että Lavre Spencer-niminen henkilö sai postipaketin, ja se sisälsi postia Matilda O'Donnell McElroylta. Eli Matilda oli lähettänyt hänelle tämmöisen paketin, ja siinä oli hänen henkilökohtaisia muistiinpanoja, eli tämä Matildan muistiinpanoja, sekä dokumentaatiot, joita oli kirjoitettu sitten kirjoituskoneella, joka oli se haastattelu, mikä oli siellä Roswellissa se alieni. Eli mä kerron vähän tästä keissistä enemmän. Tästä saa useampaa jaksoa matskua, koska se kirja, mikä on julkaistu sen pohjalta, siihen on kerätty kaikki dokumentaatio ja nämä naisen muistinpanot, ja minkä sitten tämä McElroy sitten teki sen tiedon perusteella. Niin siitä on niin kuin audio löytyy, luettu audio löytyy linkeistä myös, jos haluatte katsoa, se kestää 4 tuntia, joten tästä niin kuin useampankin jakson saa matskua. Tämä Lawrence Spencer sai tosiaan Matilda McElroylta kasa näitä dokumentteja, niitä muistiinpanoja. Se oli tehty vuonna 1947, vasta meni useampia 10 vuosia ennen kuin tämä nainen sitten lähetti ne eteenpäin. Se liittyy Roswellin tippuneen alukseen ja sieltä tosiaan jäi henkiin yksi humanoidi, joka sitten antoi tätä tietoa. Sen kanssa käytiin telepaattista keskustelua, joka sitten kirjoitettiin ylös. Armeija oli ottanut sen silloin haltuun. Ja te tiedätte Roswellin keissin, tässä on vähän kuvia. Te tiedätte, että siinä tippui alus ja muuta, ja sitten armeija peitteli sen myöhemmin ja tälleen. Ja sieltä tosiaan kaikki silminnäkijät kertoo aluksesta, ei mistään niin kuin ilmapallosta, mitä ne koitti myöhemmin selittää. Sitten ne koitti selittää, että siellä oli jotain törmästestinukkeja, mitä ei todellakaan ollut keksitty vuonna 1947, ne keksittiin vasta paljon myöhemmin sen jälkeen. Eli armeijan selitys on aina muuttunut ja se on aina tullut hatarammaksi. Eli tässä ei voida luottaa kuin siihen silminnäkiaineistoina sitten näihin kaikkiin tietoon, mitä tästä löytyy. Eli ketä on tämä Matilda O'Donnell McElroy, joka lähetti nämä matskut? No, tähän humanoidin koitettiin aluksi ottaa keskustelu yhteyttä, kun se on otettu sieltä tippuneesta aluksesta pois ja viety sinne Roswellin omaan beissiin. Siihen koitettiin ottaa keskustelu yhteyttä, mutta monet tiedämme heti armeijan henkilöstö ei saanut siihen mitään. Ne koitti kommunikoida eri tavoin, mutta se ei oikein onnistunut, koska sillä ei ollut suuta ollenkaan esimerkiksi. Ja sitten sinne vietiin eri henkilöitä, mutta sitten tämä Matilda oli yksi sairaanhoitaja. Tämä Matilda McElroy oli tosiaan ilmavoimien sairaanhoitaja. Hänet sitten otettiin mukaan siihen, että okei, koita sä sitten. Sinne vietiin erilaisia ihmisiä, koitettiin. Ja hän sitten sai siihen yhteyden. Hän muodosti sen humanoidin kanssa telepaattisen yhteyden. Ja kun yhteyttä oli vähän aikaa niin kuin kestänyt, niin se kertoi nimekseen IRL. IRL. Eli tämä Matilda kommunikoi tämän humanoidin kanssa telepaattisesti, sai päähänsä kuvia, tunteita ja ajatuksia. Aluksi tämä telepaattinen ajatusten vaihto oli vähän sille vaikeaa Matildalle ja se ei ollut niin tarkkaa. Että hän sai jotain symboleja, kuvia tämmöisiä, mihin hän joutuisi fokusoida tosi paljon, että mitä nämä nyt sitten tarkoittaa. Hän rupesi sitten saamaan myöhemmin tarkempaa tietoa, kun tämä onnistui sillä tavalla, että ne opetti tälle humanoidille englannin kielen. Ja mä kerron siitä kohta lisää, miten se kävi. Mutta hän oppi sen aika nopeassa ajassa ja hän pystyi sitten
lähettämään tarkempia kuvia, mielikuvia, symboleita, semmoisia, joita oli englanninkielen sanastossa. AR kertoo olevansa osa domainia. Domain on siis laji tai sivilisaatio, jolle tämä humanoidi toimii ja jonka työntekijä hän on. AR:lla on pilotti sekä insinööri ja osaa muitakin taitoja, muun muassa monia eri kieliä, mitä kuuluu domainin sisälle. Näiden humanoideiden, mihin AR:llakin kuuluu, niin niiden tukikohta on asteroidiviossa, joka sijaitsee meidän aurinkokunnassa. Tämä AR on aseksuaali, eli se ei omaa mitään lisääntymismekanismeja, ja sen keho vaikuttaa enemmän ehkä nuken tai robotin kehoa. Siinä kehossa ei ole soluja, ja se omaa jonkinlaisen erikoisen virtapiirijärjestelmän tai jonkun vastaavan, mitä on vähän vaikeampi kuvailla, sitä ei oikein osattu ymmärtää siinä vaiheessa. Matilda ei oikein ymmärtänyt, miten se käytännössä sitten toimii. Mutta Matilda piti tätä AR:lia kuitenkin feminiinisenä tai niinku naisena, koska se omasi hänen mielestään semmoisen niinku feminiinisen olemuksen, vahvan naisellisen energian ja läsnäolon. Tämä AR oli noin metrin pituinen ja sillä oli iso pää, sileä iho ja hyvin semmoiset slimmit kädet ja jalat. Ja myös sen yläkeho oli aika ohut. Päässä ei ollut nenää, ei ollut korvia tai suuta. Sillä oli vain isot mustat silmät lähinnä. Myöhemmin Matilda ymmärsi, että avaruuskadetti ei tarvitse niitä, koska avaruudessa ei ole ilmakehää, jossa muun muassa ääni sitten kulkisi. Niin se ei tarvinnut korvia ja ne ei ollut osa sen kehoa tai sitä vesseliä, sitä nukkea, mitä se käytti. Sitä voin kutsua vaikka nukeksi. Ja sen kehon rakenteen takia hänellä ei ollut mitään tarvetta myöskään syödä tai juoda nestettä. Et se, hänen keho toimii jollain toisella tavalla, että se keho ei tarvinnut ruokaa eikä happea eikä mitään ulkopuolista energialähettä. Ja vaikutti siltä, että se keho tuotti oman energiansa. Eli se oli jonkinlainen symbioosi, mikä tuottaa oman energiansa. Se ei tarvinnut mitään ulkopuolelta. Tämä AR:lli sitten kertoo aika tarkkaan, että hän ei ollut mekaaninen niin kuin robotti eikä myöskään biologinen. Vaan että hän eli oman henkensä voimasta niin sanotusti. Hän oli jonkinlainen henkinen olemus, mikä piti sen niin kuin yllä. Teknisestä ja lääkärillisestä näkökulmasta AR:lla ei välttämättä voisi edes kutsua eläväksi, koska sen keho ei ole biologinen. Se johtuu vähän, mitä me nyt määritellään sitä asiaa, mutta sillä oli kuitenkin tietoisuus. AR:llin iho oli hyvin sileä ja se oli harmaan värinen. Ja se keho oli todella sopeutuvainen ympäristön muutoksiin, esimerkiksi ilmatilan paineessa ja lämpötilassa. Ja sillä ei ollut myöskään mitään näkyviä lihaksia, joita ilmeisesti ei tarvita, kun jos on tuolla jossain avaruudessa vaan kelluu niin kuin ilman gravitaatiota, niin sitten ei tarvita lihaksia. Et se oli ehkä sopeutunut vähän erilaiseen ympäristöön, kun meillä on täällä maavetovoima ja niin edespäin. Heti kun tämä humanoidi oli tuotu paikalle ja yhteys oli saavutettu, niin siellä rupesi pyöri hirveästi niitä niin kuin armeijan henkilöstöä. Sinne asennettiin valoja, kameroita ja mikrofoni. Vaikka tämä keskustelu tapahtui telepaattisesti, niin silti laitettiin varmaan vuoksi sinne mikrofoni myös, missä voitiin sitten keskustella ja nauhoittaa, jos niitä tulee. Tämän lisäksi paikalle tuotiin usea pikakirjoittaja, jonka tarkoitus oli sitten kirjoittaa sitä keskustelua läpi, kun he kävi telepaattisesti keskustella ja sitten tämä Matilda sitten käänsi sen englannin kielelle ja sitten ne kirjoitti sen ylös. Ja sitten paikalle tuotiin myös psykologian professori. Tämän psykologian professorin tehtävänä oli esittää näitä, keksiä näitä kysymyksiä, mitä Matilda sitten kysyi. Eli Matilda ei saanut itse keksiä tässä vaiheessa ainakaan mitään kysymyksiä, vaan se oli täysin semmoinen niin kuin jaettu eri tehtäviin kaikkiin. Just sillä armeijallisesti, että hei, sulla on tämä osa ollut, sulla on tämä osa ollut, sulla on tämä osa ollut, ja sä et saa tehdä mitään muuta. Eli se oli vaan pelkkä niin kuin se oli pelkkä väline siinä Matildasin vaiheessa, tässä alkuvaiheessa. Ja tänne paikalle tuotiin sitten myöhemmässä vaiheessa, kun sitä keskustelua oli vähän käyty, mä kerron sitä vähän tarkempaa kohta, mutta sinne tuotiin useita kirjoja muun muassa historiasta, kulttuurista, teknologiasta, avaruustieteestä, ja niin kuin Britannian ensyklopedia tuotiin sinne, ja eli sanastoa tuotiin, ja sitten myös tämmöisiä 5-vuotiaille tarkoittua niin kuin kirjoja, missä opetellaan kielen ja aakkoset ja tälleen. Ja myös kaunokirjallisuutta, muun muassa Peter Pan ja Liisa Ihmemaassa, mikä oli itse asiassa, hän kertoi, että ne oli hänen lempikirjojaan. Yhteensä niitä tuotiin 10, ainakin yli 50 kirjaa reilusti, että saattoi olla jopa 100 kirjaa, mitä se lukisit siinä joidenkin viikkojen aikana. Ja
tämä olento oli myös sitä jännä, että kun tämä ei tarvinnut mitään energiaa, ulkopuolista energiaa, ja vaikutti siltä, että se ei myöskään nukkunut ollenkaan. Sillä ei ollut minkälaisia silmäripsiä. Sillä oli vain silmät lähinnä koko ajan auki, ja se oli aika laisille paikallaan. Niin välillä oli vaikea tietää, että onko se hereillä vai eikö se ole, vai onko se niin kuin tietoinen vai eikö se ole. Tai no, silloin, kun se kommunikoi, niin tiedettiin ainakin, että se on niin kuin läsnä NS. Että se oli jonkinlainen, ehkä se oli jonkinlainen drone tietyllä tavalla. Se voidaan nähdä, että kun ohjataan dronea ulkopuolisesti, jos sulla on vaikka VR-lasit päässä, sä näet, että sä lennät sieltä, että sä oot NS se drone. Vaikka et sä oot kuitenkin ohjat sitä ulkopuolella, niin ehkä samalla tavalla se tietoisuus oli vaan siinä tässä niin kuin biologisessa robotissa NS. Mennään tähän sitten, mitä Airililta sitten kysyttiin. Eli tässä on nyt sitten kysymyksiä, vastausosio NS siitä, minkälaista viestivaihtoina kävi. Ihan aluksi ne kysyi, tässä vaiheessa ei vielä tiedetty siitä olennosta mitään. Mä oon kertonut tässä teille jo vähän, miltä se näytti ja miten se toimii ja niin edespäin, mutta tässä alkuvaiheessa ei tiedetty vielä, niin kysyttiin, että onko sulla jotain erityisiä tarpeita niin kuin lämpötilan tai ilman kosteuden tai ilman paineen kanssa, että voidaan säätää sille, että sä pystyt olemaan täällä. Niin hän vastasi suoraan, ei, en ole biologinen olento. Sisältääkö sun keho tai avaruusalus jotain haitallisia bakteereja tai viruksia, jotka voisivat olla haitallisia ihmisille? Avaruudessa ei ole bakteereja eikä viruksia. Että se on ihan totta, siellä ei hirveästi selviä. No, on puhuttu, että kaurukkaiset selviä siellä, mutta tiedettävästi siellä ei ole. Tietääkö hallintosi, että olet täällä? Ei vielä. Ovatko muut tulossa hakemaan sinua? Kyllä. Mikä on aseistuksenne taso? Todella tuhoava. Miksi aluksenne törmäsi maahan? Siihen osui elektroninen lataus ilmakehästä, joka aiheutti ohjauksen menettämisen. Eli tässä puhutaan salamasta. Miksi aluksenne oli tällä alueella, eli Roswellissa? Ja hän vastasi sillä, niin kun tässä vaiheessa lähetti kuvia ja muuta, ja tämä nainen vielä tulkitsi, kun tässä vaiheessa ei annettu sitä vielä niitä niin kuin kiroja ja muita. Niin hän antoi kuvia tällaista, tutkimme palavia pilviä, hän näki palavan pilven, säteilyä ja räjähdyksiä. Eli tämä viittaa ydinpommiin, siinähän tulee se iso pilvi ja räjähdys ja tälleen tuottaa säteilyä. Miten aluksesi lentää? Sitä ohjataan mielellä, se vastaa ajatuskäskyihin. Miten te keskustelette toisten kanssa mielen kautta? Onko teillä kirjoitettua kieltä tai symboleja kommunikaatioon? Kyllä. Miksi ette ole antaneet maapallon ihmisille tietoa teidän läsnäolostanne? Katsele, tarkkaile, ei kontaktia. Eli tässä hän kertoo, että kommunikaatio on kielletty heidän protokollissa. He tulevat vain tänne tarkkailemaan ja kerätä tietoa. Voitko kuvella kotimaailmaasi meille? Sivilisaatioiden paikka, kulttuuri, historia, iso planeetta, vaurautta, paljon resursseja, oikeus, voima, tieto, viisaus, 2 tähteä, 3 kuuta. Ja sitten tämä Matilda näki, niin kuin, että on hirveästi niin kuin tähtiä ympärillä, että sitä on vaikea, niin kuin meidän tähtikartassa ei näy sitä paikkaa edes. Että se näki, niin kuin monta, että se on niin kuin monta galaksia, joko asuu monessa galaksissa tai sitten se on jossain kaukana. Mikä on sivilisaationne taso? Ikuisuuden vanha, ainakin biljoonia vuosia. Aina. Muiden yläpuolella. Suunnitelma. Aikataulu. Kehitys. Voitto. Suuria suunnitelmia ja ideoita. Tässä oli mennyt yksi päivä tai jotain eteenpäin. Ja tähän keskusteluun tuli pieni tauko. Ja jossain vaiheessa se kommunikaatio niin kuin katkesi. Että se ei halunnut antaa informaatiota, joka liittyy niihin, kun siellä pyörii armeijamiehiä. Ja tämä olento koki itsensä jotenkin uhatuksi, ja se ei halunnut kommunikoida kuin tämän Matildan kanssa pelkästään. Ja tällä välillä, kun tähän tuli tauko, niin sitten ne päätti, että ne tuo sille paljon eri kirjoja, ja sitten se alkoi lukea tosiaan, aluksi lopetettiin se englannin kieli niistä aakkosista, siihen meni joku, oliko 8 päivää vai muutama päivä, 8 tuntia tai jotain, ihan muutama päivä se oppi todella nopeasti sen kielen, ja sen jälkeen se pystyi lukemaan niitä kirjoja, mitä hänen annettiin, mitä oli tosiaan useita kymmeniä. Ja sitten jossain vaiheessa, kun hän oli lukenut niitä kirjoja paljon, niin sitten Matilda oli antamassa sille taas uuden kirjan, niin sitten hän siinä vaiheessa sanoi, että hän on nyt valmis taas kommunikoimaan.
Ja sitten kun tämä Airo oli taas valmis kommunikoimaan, niin hän alkoi kertoa asioita. Hän ei ottanut nyt kysymyksiä vastaan, vaan hän antoi tämmöisen pitemmän monologin, missä hän kertoo vähän tarkemmin asioista. Olen ollut osa domaania tällä sektorilla avaruutta tuhansia vuosia. En ole kuitenkaan kommunikoinut henkilökohtaisesti maan asukkeihin sitten vuoden 1965 ennen Kristusta. Minun päätoimintoihini ei kuulu kanssakäynti planeettojen asukkien kanssa. Kuitenkin osaan sujuvasti 347 eri domainin sisällä olevaa kieltä. En ole ennen kuitenkaan lukenut englantia. Hän luki nyt ensimmäistä kertaa englantia. Viimeisin maapallon kieli, mitä opiskin, oli sanskrit-kieli, kun luin veedisiä hymnejä. Tuolloin minulla oli tehtävä tutkia domainin tukikohtaa, joka sijaitsee Himalajan vuoristossa. Kokonainen joukko työntekijöitä, pilotteja, kommunikaatio ja muuta henkilöstöä katosi ja tukikohta tuhottiin. Useita miljoonia vuosia sitten minut koulutettiin tutkijaksi ja datan tarkkailijaksi. Eli tämä on niin kuin useita miljoonia vuosia vanha tämä olento, vai kertooko se nyt hänen sielusta, tietoisuudesta, onko se vaihtanut eri kehoja, vai puhuuko siitä yhdestä kehosta, mutta kuitenkin se on tällä alueella, tällä avaruussektorilla ollut tuhansia vuosia, mutta hän kuitenkin tiedostaa olensa miljoonia vuosia toiminnassa. Eli useita miljoonia vuosia sitten minut koulutettiin tutkijaksi ja datan tarkkailijaksi sekä ohjelmien kehittäjäksi domainille, koska olen kokenut siinä teknologiassa. Minut lähetettiin maahan osaksi tutkimustiimiä. Nyt olen valmis antamaan sinulle tiettyä informaatiota, josta luulen olevan sinulle suurta hyötyä. Kerron sinulle totuuden. Vaikka totuus on relatiivista verrattain toisiin totuuksiin, haluan jakaa tämän kanssasi niin totuudellisesti kuin mahdollista. Totuus jollaisena sen näen. Jaan tietoa, jonka uskon hyödyttävän sinua ja kaikkia henkisiä olentoja ihmiskuntaa. Uskon, että kaikki olevaiset ovat kuolemattomia henkisiä olentoja, myös ihmiset. Ollakseni tarkempi, käytän sanaa is be, eli on olla. Koska kuolemattoman olevaisen päällä on luonne on se, että he elävät ajattomassa olemisen tilassa, ja ainut syy heidän olemassaolonsa on se, että he päättävät olla, eli be. Ei väliä, mikä asema heillä on yhteiskunnassa. Jokainen ispi ansaitsee arvostusta ja kohtelua, jota itse haluaisin vastaanottaa muilta. Jokainen maapallon ihminen jatkaa olemista ispiinä, ovat he sitten tietoisia siitä tai eivät. Eli tämä liittyy tavallaan reinkarnaatioon, eli tietoisia jatkaa olemista. Airilin kanssa telepaattista keskustelua käyvä Matilda oli hämmentynyt tiedosta siitä, että ihminenkin voisi olla ikuinen olento, koska hänen uskomustaustansa mukaan niin vain Jeesus ja Jumala on ikuisia olentoja. Hämmennyksen takia Airi sitten sanoi tälle Matildalle, että hän voi näyttää, mistä on kyse. Ja hän sanoi, että ole kehosi ulkopuolella, ole kehosi yläpuolella. Ja tässä vaiheessa yhtäkkiä Matilda huomasi, että hän on kehonsa ulkopuolella. Hän katsoi kehoaan katosta käsin. Hän näki sieltä käsin itsensä huoneen sekä Airilin yläpuolelta. Samalla hetkellä Matilda ymmärsi, että hän ei ole pelkästään kehonsa. Samalla hän ymmärsi myös sen, että hän ei ole myös sielunsa, vaan hän on hän. Hän on se tietoisuus. Henkinen olento. Että jos sillä, että on jotain, jolla on, tai voidaan tavallaan ajatella, että meillä on keho, meillä on henki, mutta ketä on se, kenellä on ne? Se on se tietoisuus, se on se olemisen ydin. Se on just se ikuinen ydin. Eli hän tajusi, että on henkinen olento. Samalla hänet täytti ilo ja helpotus, jollaista Matilda ei ollut koskaan ennen kokenut. Ja keskustelu jatkuu Airilin kanssa vielä useita päiviä. Jos te haluatte kuulla lisää siitä, mitä Airil kertoi, muun muassa maapallon historiasta ja tehtävästä maapallolla, niin laittakaa kommenttia tuonne alas, käydään ensi jaksoissa lisää tietoa. Ja tuolla videolla on myös linkki, jos haluatte englanniksi kuulla tästä settiä, niin sieltä löytyy tosiaan se 4 tunnin videopätkä sitten. Aikaisemmin käsiteltiin näitä suomalaisia ufotapauksia, ja nyt käsitellään vähän lisää näitä klassisia suomalaisia ufotapauksia. Mä luen teille suoraan täältä Suomen ufotutkijoiden sivuilta näitä. Tämä on Porin 7 ilmapalloa,
ja tämä tapaus on 12.4.1969 tapahtunut. Ammattilentäjät eivät ole koskaan nähneet ufoja. Tämä aikoinaan hyvin suosittu päivälehti väittämä on onneksi jo lähes tyystin hävinnyt pois käytöstä. Seuraava 10 suomalaisten lentäjien havainto on saattanut olla omalta osaltaan vaikuttamassa asiaan. Huhtikuun 12. päivä vuonna 1969 oli ilmavoimissa palveleva Jouko Kuronen lähdössä Porin lentokentältä suorittamaan lentäjätoverinsa kanssa Kuopien aiottua suunnistuslentoa joskus puolen päivän paikkeilla. Sää oli kirkas ja aurinkoinen. Maapinnalla kävi heikko tuuli, mutta tarkemmat säätiedot kertovat, että jo 3 kilometrin korkeudessa vallitsi voimakas, noin 185 tuntikilometrin pohjoistuuli. Kuronen rullasi koneensa lennonjohdon antamien ohjeiden mukaisesti kiitoradalle noustakseen lentoon. Silloin hän kävi kiinnittäneeksi huomionsa radiosta kuuluvaan keskusteluun, jota kävivät tähtäysharjoituksia paraikaa suorittavien Focomeister-koneiden valvoja ja eräs juuri tähtäyssyöksyä aloittava ohjaaja. Silloin hän tuli kiinnittäneeksi huomionsa radiosta kuuluvaan keskusteluun, jota kävivät tähtäysharjoituksia paraikaa suorittavien Focomeister-koneiden valvoja ja eräs juuri tähtäyssyöksyä aloittava ohjaaja. Taistelulentäjä Tarmo Tukeva. Hei 286, keskeytäpä syöksysi ja katso mitä noin 7 ilmapalloa yläpuolellesi ovat, viestitti valvoja. Radiosta kuului Tukevan kuittaus. Selvä, keskeytän, karaan niitä kohti oikean kautta. Ne seisovat paikallaan tässä kentän päällä. Olisiko korkeus joku 1500-3000 metriä ja niitä näyttää olevan 7 kappaletta. Selvä, aloitan nousun. Keskustella kuunnellessaan Kuren ohjasi oman kentällä olevan koneensa pieneen käännökseen saadakseen ilmapallot näkyviin. Siinä samassa hän havaitsikin 7 keltaisen pallon tai levin muotoisen esineen ryhmän leivon ikään kuin tarkkailuasemissa kentän yläpuolella. Sitten hän huomasi Foucan lähestyvän esineitä ja kuuli radioliikenteen taas herävän henkiin. Ensin lennonjohto ja heti perään tutka ilmoittivat saaneensa kohteisiin tarkkailukosketuksen. Käskyn saatuaan Tukeva käänsi koneensa kohti Porin kaupunkia mennäkseen ottamaan selvää tilanteesta. Saadessaan pallot näkyviin hän totesi ne yleismuodoltaan pyöreiksi, mutta hahmoltaan hieman epätarkoiksi. Kiintopisteiden puuttuessa oli etäisyyttä niin mahdotonta arvioida. Sitten tapahtui yllättävä käänne. Äkkiä esineet asettautuivat muodostelmaan ja läksivät liikkeelle kohti pohjoista nopeasti kiihtyvällä vauhdilla. Kovalla vastatuulella ei näyttänyt olevan minkälaista vaikutusta niiden hurjaan menoon. Et sä saa niitä enää kiinni, ilmoitti valvoja Tukevalle. Ne häipyvät pohjoisen taivaalle. Ja aivan oikein. Ilmapallojen vauhti oli kohonnut niin huimaavaksi, että niitä 700 tuntikilometrin vauhdilla lähestyvä kone jäi kuin seisomaan. Esineiden käsittämättömän nopea meno kuva parhaiten se, että samalla minuutilla ne havaittiin jo Vaasassa vajat 200 kilometriä pohjoisempana. Porin merkillisten ilmapallojen lentonäytöksessä oli erinomainen yhteensattuma se, että silminnäköiden havaintoja oli tukemassa kehittyneen sen aikainen tekninen välineistö. Sen avulla voitiin varmistaa siitä, että tavallisemmat virhetulkinnat, kuten lentokoneet, säluotaimet ja optiset näköharvat sekä ilmapallot putosivat pois laskuista, mutta ilmapallot jäivät selitystä vaille. Eli tässä me nähdään selvästi, että kyseessä nyt ei voi olla ilmapallo, vaikka tässä kutsutaan ilmapalloiksi, koska mikä ilmapallo ei lennä yli 700 kilsaa tunnissa. Tai siis niin, että 700 kilometrin tunnissa oleva lentokone ei saa niitä kiinni. Ja ilmapallot ei tiettäväksi näy myöskään tutkassa, koska ne on sen verran pieniä. Aika mielenkiintoinen tapaus, ja että kyllä näitä niin kuin lentäjätkin näkee, ympäri maailmaa on nähnyt näitä. Seuraava keissi on tapahtunut 7.1.1970, ja tämän otsikko on Imijärven humanoidi, eli tähän liittyy myös joku olento tämän ilmiön lisäksi. Jos avatte jonkin suuressa maailmassa toimitetun UFO-kirjan, saattaa silminne osua kuva, jossa kaksi muhkeisiin turkiksiin sulloutunutta raavasta miestä polkee lumikengät jalassaan metrin korkusta nietosta jyhässä vuorimaisemassa. Kierrasette hämmästyksessä silmiänne, kun luette kuvatekstinä, että nuo vaikuttavat hahmot ovat nimeltään Aarno Heinonen ja Esko Viljo. Olette törmänneet kansainvälisesti kuuluisimpaan suomalaisen UFO-tapaukseen, joka on alkanut elää maassa maan tavalla, mutta mitä todella tapahtui? Tammikuun 7. päivä vuonna 1970 Heinolan maalaiskunnan Imijärjellä asuvat Heinonen ja Viljo olivat laittautuneet tavanomaiselle hiihtolenkilleen suunnilleen 4 maissa iltapäivällä. Sää oli kirkas, pakkaista noin 17 astetta.
Puolisen tuntia hiihdettyään miehet päättivät suoda itselleen pienen levähdystauon. Silloin alkoi odottamaton ja pitkäaikaisia seurauksia aiheuttanut tapahtumasarja. Ensimmäiseksi havahtui Viljo, Esko Viljo. Etelästä päin lähestyi pitkänomainen, tulenvärinen esine, jolla näytti olevan aivan kuin jonkinlainen soihtu perässään. Mitään ääntä ei kuulunut. Sen jälkeen esine katosi hetkeksi, mutta yhtäkkiä hiihtäjän yläpuolelle ilmestyi vaalealta pilveltä vaikuttava outo valonpurkaus. Nyt kuului mehiläisparven ääntä muistuttava surina. Seuraavassa hetkessä heidän yläpuolellaan 3-4 metrin korkealla näkyy vaaleanharmaa lautasmainen esine. Eli alkoi kuulua semmoista surinaa. Ja 3-4 metrin yläpuolella näkyy sinne vaaleanharmaa lautasmainen esine. Mielenkiintoista. Aaron Heinonen yritti lähteä pakoon, mutta ei pystynyt liikkumaan. Kummajainen oli halkaisijaltaan pari metriä ja sen pohjasta erottui 3 vaalea puolipalloa. Niiden keskeltä kohosi esineen sisään torvimainen osa, jonka molemmin puolin kajasti valoa. Esineen vakautettua asemansa, se sumulta purkautui harmaan punertavaa sumua. Ilmassa tuntui rikkiä muistuttava haju, joka pisteli hieman nenässä ja kurkussa. Sumun käydessä jatkuvasti sakeamaksi, sen keskeltä ilmestyi näkyviin se 15-senttinen valopallo, joka laskeutui noin metrin korkeudelle lumen yläpuolelle. Nyt se tulee niin kuin lähemmäs, tai sieltä tulee niin kuin joku valopallo, joka laskeutuu sitten metrin korkeudelle lumen yläpuolelle. Seuraavassa hetkessä valopallo levisi lumelle ja siitä kehkeytyi kirkas metrin läpimittainen kiekko. Eli se muutti jotenkin sen kokoaan, se levisi jotenkin. Ja sitten tuli semmoinen metrin mittainen kiekko, jonka väri vähän vähältä tummeni vaaleasta tulenpunaiseen päin. Se oli välin vaalea ja välin tulenpunainen, vähän niin kuin muuttui. Kiekon ympärillä kiersi sentin paksuinen tumma rengas. Seuraavaksi pikkukiekko ryhtyi merkillisiin puuhiin. Parin 3 sekunnin ajan siitä sinkoili kaaressa kaikkiin suuntiin 10 senttiä pitkiä tulenpunaisia, vihreitä ja violetteja säteitä, jotka lenähtivät noin 3 metrin päähän. Samaan aikaan Arno Heinonen tunsi, kuinka häntä aivan kuin vedettiin lujasti lantion kohdalta taaksepäin. Sitten kiekon tummarengas alkoi supistua reunalta nousten samalle ylöspäin ja pian se näytti pyörättävän erilaiseen soikeahahmoisen palloon, joka sitten pilahti ylös. Eli taas se muuttaa muotoa ja niin kuin sinkottelee. Heinonen vilkaisi Viljon suuntaan ja havaitsi hämmästyen sivumalla pienen vaaleanvihreän suojapukuun pukeutuneen olennon, joka piteli käsissään jotain mustaa laitetta. Eli nyt nähdään jonkinlainen olento, joka on pukeutunut tuommoiseen vaaleanvihreän suojapukuun ja sillä on kädessä joku musta laite, joku iPad tai jotain. Myös suoraan valoilmiötä kohti seisoa Viljo näki olennon. Olento näkyi parin sekunnin ajan ja hävisi sitten äkkiä selittämättömällä tavalla. Sumu levittäytyi edelleen miesten ympärillä, mutta sitten Heinonen näki, että se aivan kuin repesi Viljon kohdalta kahtia ja haihtui pois. 10 sekuntia kestänyt mysteerinäytelmä päättyi sitten siihen. Mitä jälkiä ei ollut havaittavassa siinä kohdassa, missä ilmiö oli majaillut? Kaverukset seisovat pitkän aikaa sanottomina, sitten ehkä 3-4 minuutin kuluttua alkoi kehossa tuntua erilaisia oireita. Heinonen oli ollut tapahtuma-aikana oikea kylki tätä niin kuin, näytöstä kohti, ja nyt sen koko oikea puoli alkoi tuntua kylmältä. Ja hetken päästä sit tuli yhtäkkiä lämmin, ja sitten se yltyi todella kuumaksi. Sitten jalkaan ja käteen hiipi tunnottomuuden tunne, ja niveli alkoi aristaa. Selässä tuntui kipua niin, että se veti kumaran. Lopuksi alkoi pahoinvointi. Olisiko tässä oltu jonkinlaista säteilyä, en tiedä. Miehet lähtivät raahautumaan kotiin päin. Vaikka matka oli vain 0,5 kilometriä, sen taittaminen kesti runsaat 20 minuuttia. Heinonen siunaili hetken kotiväelleen oloaan ja poikkesi sitten Viljolle. Viljo ei ollut aluksi huomannut itsessään mitään erikoista, mutta parin tunnin kuluttua tapauksesta hänen kasvonsa olivat jo turvaksissa. Ja iho niin kasvoissa kuin käsissä ja käsivarsissa, kun oli alkanut punoittaa. Silmiä häikäisi ja niissä tuntui painetta. Myös nimelyt kipeytyvät ja päät alkoi särkeä. Koska miesten olo oli nyt todella surkea, he ajoivat taksilla Heinolan poliklinikalle. Lääkäri ei osannut määritellä heidän vaivaansa, vaan antoi heille lääkitykseksi unitabletteja. Miehet palasivat kotinsa ja kävivät nukkumaan. Aika ammattimaista lääkärin toimintaa. No, ei voi mitään. Seuraavan päivänä miesten kunto ei ollut laikaan kohentunut. Heinosolla ja aamulla suuria vaikeuksia päästä ylös sängystä, ja kun se lopulta annistui, ja tuntuvat hervottomilta, ja selkä oli jäikistynyt kumaraksi. Päänsärky ja oksentelu alkoivat uudelleen. Hän hakeutui taas lääkärin, joka tällä kertaa määräsi hänellä rauhoittavia lääkkeitä.
Niistä ei kuitenkaan tunnut olevan muuta kuin haittaa, sillä seuraavana päivinä ja viikkona Henrysen tasapainoaisti alkoi horjua. Muisto meni huonoksi ja hän alkoi kärsiä painajaisunista. Vasta 4 kuukauden kuluttua olo alkoi sen jälkeen parantua, että hän kykeni yrittämään työntekoa. Myös Viljo kärsi aina kevään korvilla asti erilaisista jälkivaikutuksista, mutta hänen kuntonsa oli sen verran parempi, että hän ei menettänyt kokonaan työkykyään. Arno Heinosen elämässä talvisella kohtaamisella oli käänteentekevä merkitys. Hänellä alkoi ilmetä kykyjä, eivätkä ufokontaktikkaan jääneet tuohon tammikuiseen tapaukseen, sillä seuraavien vuosien aikana hänellä oli 10 ufohavaintoja. Niiden aikana hän kertoi tutustuneensa moniin avaruusolentoihin, joista niin sanottu humanoidityttö on jäänyt kuuluisimmaksi. Mielenkiintoinen keissi. Tämä on tosiaan Suomen ufotutkijoiden sivulta ja myös Tapani Kuninkaan kirjassa Ufo ja Suomen taivaalla on myös käyty tämä keissi läpi. Semmoinen lähetys oli. Kiva, että katsoitte taas mitä ufo-lähetykseen. Ensi keskiviikko kello 19.00 tulee taas ensi lähetys, jolloin se voi katsoa, sitten voi kommentoida chatissa muiden kanssa samaan aikaan, mutta se voi katsoa myöhempäänkin, jos haluaa. Tykätkää, jos tykkäätte videosta, jakakaa video, jos kiinnostaa. Näitä on mielenkiintoista, ne jakaa eteenpäin sitten frendeillä tälleen. Kiitos kaikille, jotka on tykännyt ja jakanut aina ja ollut helpommassa ja mukana tätä leveliyhteisöä. Ja on todella mukava tehdä tänne levelikanavalle kontenttia, joten kiitos levelin porukalle myös, Nikolle ja Miladille ja Tapsalle ja kaikille tästä mahdollisuudesta ja niin edespäin. Ja, me nähdään sitten tulevilla videoilla. Pitäkää hauskaa, nauttikaa elämästä. Ja tää loppuun tulee loppuintro, eli outro, ja sen jälkeen taas bloopersit. Se on moro. Tonne voi laittaa kokemuksia, jos haluaa jakaa myös omia kokemuksia tai vinkkejä ja linkkejä, mitä haluatte käydä läpi, niin me itse sitten ottaa aina palautetta vastaan, kuten tässäkin jaksossa oli muun muassa toi Airilin tapaus, oli muun muassa sitten semmoinen, mitä oli paljon pyydetty. Mitä ufoa? Ai, taisi olla väärä suunta. Kuka sitten tekee näitä kuvioita? Mahdollisesti monta eri tahoa. Niin ja sitten ABC niin. Tässä on yksi mielenkiintoinen peltokuvio, missä näyttää. Tässä on yksi mielenkiintoinen peltokuvio, joka näyttää siltä, että meidän avaruusvelet viestisi meille oikeasti, lähettäisi meille viestejä. Kuvio on ehkä viljapeltokuvio. Kuvio on ehkä peltokuvio historian mielenkiintoisimpi. Ja tätä kuviota tutkimassa oli myös suomalainen tutkija Veli Martin Keitel. Eli kun tämä viesti on käännetty binäärikoodista ja eli tämä Matilda McElroy oli tosiaan sitten hänet kysyttiin, että tietääkö, että hallintosi. Tietääkö hallintosi, että olet täällä? Esineen vakautettua asemansa sen suunnalta purkautuu harmaan punertava. Esineen vakautettua asemansa sen suunnalta purkautuu harmaan punertava. Esineen vakautettua.